Aluskatteen asennus ja majestik profiilin ruodelaudoitus Aluskate asennetaan vaakasuuntaan kattotuolien päälle, edeten alaräystäältä harjalle. Aluskatteen tulee ulottua ala- ja päätyräystäällä vähintään 200 mm seinälinjan yli. Kondenssiveden pois johtamiseksi ja lämpölaajenemisen aiheuttaman repeytymisen välttämiseksi jätä aluskate hieman löysälle kattotuolien väliin noin 20-30 mm. Limitä aluskatetta vähintään 150 mm. Kiinnitä aluskate kattotuoleihin, joko naulaamalla esimerkiksi 20 mm kuumasinkityillä huopanauloilla tai koneellisesti hakasilla 200 mm naulausvälillä. Hakasen selän minimileveys 12 mm. Aluskatteen päälle asennetaan vähintään 30 mm korkeat tuuletusrimat, joiden avulla aluskate kiinnittyy lopullisesti kattotuoleihin. Asenna seuraavaksi ruodellaudoitus asennusohjeen mukaisesti. Ruodellautojen paikan merkitsemiseen voi käyttää apuna merkkauslankaa.